niin, se on juonut täällä taas ja tervetuloa uuteen videopariin. Nyt mä olen sitten täällä kotona ja käsiin tärisee kakka. Vähän sen tärisee. Mä käyn sinne kaupungin vaan kävin siellä bändikerho iloissa juttelemassa ihmiselle, mutta niin. Siinä samassa mä kävin Kukossa ja kaupassa. Kaupassa ostin Nännestä näitä taffel soos ja näitä toisia. Maistoin kaverilla ja se oli aika hyvin. Ostin yhden kolmioleivän. Kukos mä ostin noin kebab-ranskalaisilla ja sit mä ostin näitä pätkiksi. Sitten mä ostin jäätelön. Vihapullit tuli ostettuu ja niin poispäin. Ja yksi lihamakaronilaatikko. Juu. Keissa on ostettu. Keissa makusta jäänyt. Muutama miiniksi ostin. Että varmasti riittää. Ja Metrux ostin. Kun tänä loppus. Ja jahtia ostin myös. Mä ajattelin saada tuon illalla noin mitä tuossa on. Voi saakutti, se on mennyt rikki. Viinis on mennyt rikki. No. Onnes mulla on vielä toinen päärynä. No näitä mun tuuria. Koska en oikein osaa pakata. Välillä menee, välillä ei. Ei mene. Onneksi kävin ostoksilla. Ja miiniksellä kävin onnettomuus. Joo. Tuo levy, Robinin levy pitää palauttaa jossain vaiheessa. Entä eikö mä sen tänne vai? Ei. Joo. Tänä illalla pidetään kesäpileet striimi. Avaamasin joskus. Tää ei oo mennyt tänne, koska tää on se nyt inäinen viinis, niin kävi pikku onnettomuus tänne. No onnettomuus, onnettomuus. Thank you.
noin, niin mukki haetaan. Tuolla sitten pidetään kesä. Minet huoneella soittolistaa nimetä kesäbileet. Eikö se ole vähän niin tarkoitus se, että kuunnella kesäbileet biisai? Koska streamin nimi on kesäbileet. Et. Pystyy itseäni. Mitäs tässä toisessa on? Kurkkuja. Jotain kiiseli. Mä katson ensin, jos tuliko oikeita näytteet. Tuli. Aina tarkistamassa. En mä oikein luota noihin, että tulee oikeita näytteet. Tää hengisäästö toi kebab ranskalaisilla jäätapalaksi. Missä on varmaan jääkaappi myöhemmin. Hei, mutta se on vaan jäähtynyt. Ja voihan sen lämmittää mikros. Että näin. Sitä vaikka se touhu. Mitä mä noda? Ai. Joku. Eilen kun sanoi, että Jumreittan kiusajalle sanoi, kun se kettuili eilen mulle jostain syystä. Mulle ei sanonut syytä, mutta jostain syystä kettuili mulle haukkumua ylipäätänsä pelkällä sanalla homo. Ja sitten se rupes korjaamaan mun kirjoitusvirhettä, että se kirjoittaa, että se on perseestä. Sitten mä en muulema osais estää. Sitten mä sanoin, että kyllä mä osan estää menevän sun profiilille jo. Niin. Sitten mä sanoin sen, että katsoit YouTubesta Redu. Ja sitten se vaan jatkoo homostriluja. Ei jättänyt mua rauhaa vaikka lupas. Sen 13V-pikkujonnen, jos haluan jäädä, niin sen nimi, Reikkan nimi on joku ihme nolonimi, joku kumisupelaaja. Aika nolonimi.
sanominen. Minun mielämmimmätseni. Ei mielen ihan kaappiin. Mun mielestä se on anonyymi. Joo. Nyt loppu tää video. Hössettäminen tähän. Tän video hössettäminen tähän, eli turha tulee mennä pois ja kalkuu. Näin lopetetaan ja jatketaan, jos samassa streamissä meinaat ja niin poispäin. Joo. Nähdään illalla kesäpile-streamissä ja se on moi. Ei niin, mä unohdin vielä sanoa. Se kummi suhteen, kun mä sanoin, että mulle tulee kirjoitusvirheitä, niin mä sanoin vielä, että Niilo Kakkosellakin tulee kirjoitusvirheitä, että en oo ainoa, jolla tulee. Eikö se rupenu arvostelee sitä kautta, että se vastasi, se kumisuhteenlaja vastasi tälle, että Niilo 22 on kova äijä, paitsi minä. Eli se sanoi, että Niilo 22 on kova äijä, paitsi minä. Minä olen homo hänen mielestä. Ja missä kumisuhteenlaja voi jättää, että on se homo? Voi näitä pikkukakaroita. Joo, se on moikka.